Morjesta, tervetuloa takaisin tahkumisten pariin Dextan kanssa. Ja tähän jäätiin viimeksi. Pikkasen kävi kauppaa ton kanssa. Päivitin hetkinen pistoolia kaiket ja sitten korjautin puukkoa ja luotiliivejä. Joten ei ihan hirveästi juttui vielä. Mennään eteenpäin ja katsotaan löydetäänkö lisää aarteita. Aarteita ja juttuja tolle myytäväksi, jotta saadaan sitten päivityksiä lisää. Spineleitä mä keräilen, mutta katsotaan niitä sitten myöhemmin. Ja mikäs tää? Liquid Nitrogen Sowers Emergency. Joku Uriarte Talavera kyselee. November 2. 2002. Ja niiden asennusten ihme suihkujen, nitrogen suihkujen asennus on onnistunut. Mutta varoitus on, että se on erittäin hetkinen hazardous mukaan myrkyllistä. Sille altistuminen voi aiheuttaa sokeutta, frostbite, mikä se on, tai jopa kuolema. Käsitelkää varoen. No, mikä järki tuollaisessa edes on? Tää on kyllä niin sairasta sakkia, että ei mitään järkeä. Taas sillä kauhusta kankeen odottaa, että mitä täällä tapahtuu. Toi kutsuu luokseen, mutta ei. En varmasti mene ja paina mitään nappuloita. En täältä. Oho, katsos mähän pääsen täällä. Mä luulen, että toi olisi kiinni. Mitäs meillä täällä nyt on? Mä räjäytän koko laboratorion vahingossa. Tässä ei ole kans paljon. 9 vuotta heräämisestäni. Nyt ei osaa välttää suomen tai ihan tosta vaan. Katsotaas, mä näytän taas nää teille ja lukekaa itte. Ja mä käyn nää kans läpi nyt. Okei, eli siis joku hana aukastaa ja mustaa nestettä menee hänen kehoonsa ja hänestä tulee oikea Jumalan palvelija. Kuulostaa nyt kyllä melko mielipuoliselta setiltä. Onks se sinä? Onks teidän koe vähän epäonnistunut? These people are not right. Vai herääksää siitä vielä? Mikäs tää? Power supply, out of service appliances, the conserve electricity, the power has been turned off for some equipment, including the elevator, eli siis virrat on katkaistu, ja siihen kuuluu myös hissi, niin kuin siihen katkon piiriin. Se voidaan palauttaa kytkemällä joku juttu päälle, joka sijaitsee ihan laboratorion perällä. Joo, okei. Mä kuulen täällä taas. Kuulen sut siellä. Jotain hyvää, please. Vihreä timantti. Mulla on itse asiassa, näeks mä täältä? Joo. Kehittää tämmönen kruunu tässä. Mut mä tarvin siis keltaisen ja violetin timantin vielä. Niin sit mä saan siitä ihan saakeli hyvät rahat. Ennen mien sitä myy. Ennen kuin ne löytyy. Mutta rimmas jotenkin toi. Mitä tuossa höpötteli, mutta ootas nyt. Ei vielä. Täällä oli vielä jotain. Ei puukka. Something wrong with the power? No joo. Sitten tänne vaan. Mitä?
Miksi mulla tulee joku predatoriskene tästä mieleen? Holy shit. Jos mä en liiku. Näkeekö se mua? Mä välttämättä haluan kohdata tota haulikon. No niin, siitä vähän metelöidään, niin se varmasti kuulee meikä. Tää tuskin on sokee kylläkään. Mitä? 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 Noita on hyvä välttää, ehkä noita tommosia suihkuja. Siis tuliks se suihku sit, kun painoin tästä? Voinko mä painaa sit uudelleen? Katotaas. Joo. On hyvä, että luin sen tekstin, koska tostahan mua varoteltiin. Meneekö mä oikeaan suuntaan ylipäätänsä? En. Tähän suuntaan pitäisi mennä. Missä täällä nyt on joku kytki? Siis häh? Mitä mä en nyt tajua? Siis olis mä nyt oikeassa mestassa kuiteskin? Mitä tän meinaa? Kun se hissi on tossa. Niin mä voi olla täällä. Vaan se on niinku oikealle. Tänne mä en pääse. Unohtui muuten nopeasti se, että vois koittaa hiippailla. Täälläkö? No niin, siinä se on. Ha, ei se ollutkaan vielä siinä. Tahjel. Vitsi, toi pitää kuumottavaa ääntä kyllä. Oho, onpas mulla muuten elämät vähissä. Otetaan tosta saman tien. Saatiin vähän max healthiinkin nousee. Tää? Ai! Vittu, mä en ollut yhtään hereillä. Siinä lukee, että C, niin mä en paina sit. Onneksi mä muuten hiilasin justiinsa. Tuskin olisi ihan kuollut, mutta tois mennyt kyllä tosi lähelle. Nyt rupeat tollaseksi yhtään. Ha! Nyt olinkin valmiina. Tää on kyllä kunnon joku alieni nyt. Alien predatori yhdistelmä. I don't like it. Painotaan tosta. No vedetään. Täällä on tuon noita ihme nitro-hommeleita. Katotaas. Mäpä nyt painan tästä. Mä haluan tietää, mistä suunnasta se tulee. Okei. Jos mä joudun houkuttelemaan tuon eliön tuohon. Ai, ai. Mitä hittoa? Tuuks sä sieltä? Mistä sä tuut? Mistä sä tuut? Suotuno. Ai. Paina siitä, paina siitä. Pystyis mä tappaa sen tästä? Häh? Pystyis mä tekee suunta? Okei, okei. Heippa. Minä poikassa tästä lähdenkin sitten. Pystyis mä tekee? Mitä? Mikä tää? Äkkiä, äkkiä. Come on nyt. Ei voi kestää noin kauan. Se ei kyllä tunnu olevan mun perässä ehkä. Miksi tässä oli tällainen? No niin, se hissi toimii. Mun kyllä vähän tekis mieli, kun ottaa tappaa toi. Mörkki, mörkki. Mä en tiedä, pystyks mä siihen. Tuleeks se sieltä? Saakel. Ja se vissiin tuu. Häh?
Mikä paikka tää on, kun mä pääsen sitä? Oi! Ah! Oi! Häh? Pystyks mä tekemään mitä? Siin sulle. Present for you. Noni, let's go. Äkki. Ei! What the fuck? What the fuck, man? Ei, kun ota nyt vaan se... Älä nyt vihastele sitä, ota se. Mitä? Miten mä oon taas täällä? Ei! Katos, täällähän oli aarekin. No niin, otetaan se sieltä äkkiä sitä kans. Jos. Yellow juttu. Aivu. Ai! Aina päästä pois täältä. Hyvä, kun työsit mun tänne. Arvostan kyllä. Hittolainen, missä mä oon? En mä edes oo ollut tällä alueella ikinä. Ai. Eikä se vaan luuttaile, kun on tommonen monsu perässä. Ai saatana. Se ei oikein tunnu välittävän siitä, että mä tykitän sitä. Apua. Nyt tuntuu tutulta alueelta. Tuu se. Helvetti. Huijas mua, ei se tullutkaan sieltä. Ha! Meinaatko sä nyt vaan koko ajan sitä häntääs esitellä? Ha! Oi! Ei! Come on! Nyt mä lyön sua! Hei! Mä en lyön sua! Yks vitussa! Hei! Minä poikasin tästä lähdenkin sitten muille maille. Hei, missä se on se hissi? Oh. God damn it! Käytän tollas. Pitäis mun oikeesti tappaa toi. Se nyt vähän rupee vaikuttaa sellaiselta. Mä en tiedä oikein, voinko mä ampua sitä johonkin niin. Tule nyt. Tule sieltä, saakeli nössä. Mikä se hissinkin tilanne nyt oikein on? Saanko mä kutsuttua tätä hissiä jotenkin? Häh? Hetkonen. Pystyks mä ampun suakin päähän tai jotain? Älä suutu. Ei tarvi suuttua. Hei. Ota ihan iisesti, joo. Oi. Hissi tuli. Hissiin. Moikka. Mä lähen mene. Mä en tiedä olisiks mä... Kyllä mä ehkä olisin voinut pystyä tappaa sen, mutta... Mä en oikein mennyt keksi keinoa siihen. Suffering came in, just as it has for our newest daughter, who has joined us in communion, and now she is of our flesh, of our blood. My faithful disciple will show her the path. Go now. Deliver to these vagrant children their salvation. As you wish. Yeah.
What? Siis nääks mä... Mulla on tavallaan yhteys tohon tyyppiin, mä nään juttui. I'll make it cheap for you. Feeling better? Yeah. Seems like it worked. Bad news? All we've done is buy you some time. The suppressant's effects will wear off all too soon. You ready to go? Don't worry about me. Ashley is the priority. In that case, we know what we have to do. Then come, Sancho Panza! Let us rescue the Princess Dulcinea! You're gonna hurt yourself. Hey, that was my lance. Okay, we hurry, I get it. Why help me, though? What's in it for you? No need to be suspicious. I said I'd help you, didn't I? Joo, sä nyt et varsinaisesti oo semmonen kaveri, joka herättää luottamusta niin hirveesti. Vitsi, mua jäi vähän korpeen se äsken. Mä olisin voinut koettaa tappaa sen. Mä menen takasi. Hei. Okei, se ei taida onnistu. Jäi vähän häiritteen. Mulla tuli semmoinen teoria, että mä olisin sen tyypin saanut herätettyä henkiin, joka siinä oli niissä laitteessa, jos mä olisin saanut kytkettyä siihen jotakin virrat tai jotain. Mutta se jäi nyt testaamatta. Sitä me saa ainakaan tässä pelailussa tietää. Jaha. No niin, no sulla saattaa kyllä olla jotain uutta. Sulla on tämmöinen. Tätä mä en halu. Sulla on gold-tokeneita. Mut mä en halu niitäkään. Oliko sulla jotain uutta myytävää? Oli näitä resursseja, joo, mutta en mä niihin käytä. Mä nyt niihin käytän rahaa. Mikäs tää? Jaha, lisää luottavaa. Käydään nää läpi. Pistäkää taas pauselle, että kerkeätte lukemaan nämä. Sitten minäkin luen ne. Onpas täällä. Se oli siis tarina ilmeisesti isästä, joka oli lähtenyt rahan perässä kaivuutyömaalle. Mutta olikin sitten saanut siitä pieniä jälkiseurauksia. Tai oikeastaan kuuli hengitellyt jotain sopimatonta. No, siis edellisellä sivulla kuulosti vähän huolestuneelta. Nyt se onkin iloinen ihan kaikesta. Everything for you, Lord Sadler. Okei, eli se on menettänyt järkensä tuolla kaivuutyömaalla. Tos siihen nopea tallennus. Joo, ei mun tarvitse nyt käydä kauppaa ton kanssa enempää. Paitsi tän mä pistän nyt kiinni tänne. Noin. Niin nyt me tarvitaan sitten enää violetti. Violetti timantti, niin sitten me saadaan tosta kruunusta tosi hyvä hinta. A little hard for me to put my faith in someone who used to work for Umbrella. So you heard, huh? Umbrella's done for. You don't need to worry about them anymore. You didn't answer my question. What are you after? I just want to feel good about myself. Make amends. Or something like that. Joo, no. Miksipä se ei käy sillä ihan järkeen, mutta oot sä silti aika hämärä tyyppi. Vaikka ei nyt sillä lailla... Mä nyt uskon, että se mua puukottaisit nyt selkää esimerkiksi just tällä hetkellä, mutta se, että luottaisis mä henkeni sun käsiin, niin se on ehkä vähän kyseenalaista. Hetkoinen. Mikäs tässä on? The dynamite has been relocated to M4 storeroom.
Ah. Been using explosives. Cave-ins are frequent occurrence, ja toi on vihreällä kirjoitettu, joten se on varmaan hyvä huomioida. Mä haluan nyt käyttää suomentaja tuohon, että mä ymmärrän, että mitä se varmasti tarkoittaa. Luolat ovat, come on. Kas sä nyt pystyt siihen? Ei tää suomentaja ei nyt anna mulle mitään järkevää tosta, enkä mä en halua jumittua tähän, niin luolat ovat jotain. Mä voisin kuvitella, että viittaa johonkin, että jos käytetään dynamiittia täällä, niin voi käydä pahasti. Niin, pidä tosiaan etäisyyttä räjähdysalueelta. In the event of disaster, clean up immediately. Ensure adequate numbers of staff are on site. Tänne sitten pistettäis. Nyt meillä ei ole siihen yhtään mitään. Näistä on nyt sitten niinku... Kuinka monta? Onko noin kaikki räjähtäjätettävä vaan nämä ympyröidyt? En tiedä. Etkö ei eka tähänkin nyt joudu? No, ehkä me löydetään sellainen kunnon laatikko. Laatikko sitä dynamiitteen. Toivottavasti. Hetkoneen. Mä en muista tällaista dynamiittijuttuukaan ollenkaan tästä. Et sä huomannu edes mitä... Mistä mä pääsen... Hei, kerro mulle mistä mä pääsen niinku eteenpäin. Voidaanko me kiivetä jotenkin täältä? Vai hyppääks mä tästä vaan yli? Musta tuntuu, että ihan vielä meitä ei ole huomattu, paitsi nyt toki kohta on. Miten toi ei mukaan ole jo huomannut meitä? Ei se mitään, sillä on rajoittunut näkökenttä ihan ilmiselvästi. Onks täällä moottorisaha? Kuulostaa ihan sellaiselta. Älä huuda. Ai jaha, okei. Sit ruvetaan vaan mähiseen. Ei kai siinä sen kummempaa. Ei saakeli. Oho. Oi saakeli, kuka heitti mua granaatilla? Noni, nyt sä mulle mitään mahda. Mulla on kuule kunnon aseet. Oi, ei. Ai. Joo, mielellä. Mennäs tänne päin. Katsotaas mitä mä saan tehtyä. Mä käytän nyt tällasen. Toivottavasti toi Luis osaa nyt huolehtii ite itsestä. Noin, palakaa helvetissä kaikki. Noin. Vieläkö se moottori saa tyyppi? Ah! Saakeli. Nyt loppuu. Hei! Riittää. Häh? Mitä sä sieltä kaivoit? Noni. Oi hitsi, onks mun body armorit menny ihan täysin? Näköjään. Mikäs? Odota nyt. Noi. Hei! Siitä vähän sarjapuukotusta.